Meillä Helsingin missiossa koulutetut vapaaehtoiset auttavat perheitä. Avun hakeminen on helppoa ja kynnys matala. Perheiden yksinäisyys on lisääntynyt korona-aikana. Pitkittynyt yksinäisyys on riski terveydelle. Perheet ovat huolissaan toimeentulostaan ja arjessa selviytymisestä. Sosiaaliset kontaktit ovat vähentyneet ja parisuhdeongelmat lisääntyneet. Perhementori on perheen aikuisen tuki ja turva. Albertin olohuoneella perheet kohtaavat toisia perheitä ja saavat vertaistukea. Perhekaverit toimivat keskusteluapuna sekä tarjoavat käytännön apua uudessa lastensairaalassa. Tule mukaan auttamaan. Yhdessä yksinäisyys voitetaan.